Moikka ja tervetuloa Ranteessa kanavalle. Kun mä itse mietin Seikon kellomallistoja, niin mä aloin miettimään työkalukelloja, sukelluskelloja, prospex sarjaa Sieltä löytyy Turklet, SKX, Samurait ja monet muut tutut. Mutta tuolla Prospeksi alla siellä on myös yksi kellomallisto, mikä ei ole sukelluskello, mutta on noussut tietynlaiseen kulttimaineeseen ja se on Seiko Alpinist. Käydään tänään tutustumassa tuohon Alpinist-mallistoon peräti kahden eri kelloavustuksella. Nimittäin meillä kotoa meitä löytyy 2020 vuoden European Limited Edition Mountain Glacier-malli. Ja me saatiin Kultasenteristä lainaan tämän vuoden uutuus 2022 European Limited Edition Rockface eli SPB355J1. Todella omaperäinen, mielenkiintoinen Alpinist-malli tämmöisellä vähän niin kuin vuoristo vuodistoseinämää muistuttavalla kellotaululla. Eli päästään kahdessa muodossa tsekkaamaan, mistä tässä alpinistit on kyse. Ja hei, jos tykkäät näistä videosta, muista painaa tykkää-nappia ja tilaa kanava. Eli tänään päästään tutustumaan Seiko Alpinist-mallistoon ja käydään sitä läpi kahden erikoismallin voimalla. Tässä vasemmalla meillä on ensimmäisenä jo markkinoilta poistunut, loppuun myyty vuoden 2020 Euroopan Limited Edition-malli, Mountain Glacier, eli SPB 199 J1. Tämä on tosiaan loppuun myyty, ei ole enää myynnissä kaupoissa, mutta tuota, tämä on vaimon omasta kellokokoelmasta, ja sitä kautta tämä käy aika usein mulla itselläkin ranteessa. On ollut loistava kello, ja tuota, pari vuotta pitänyt hyvin aikaa, toiminut moitteetta, eli siinä mielessä alapenististä on hyviä fiiliksiä itsellä. Mutta tänillä on päätähti, se on tässä keskellä. Tämä on tosiaan kultasenteritä lainassa, ja tämä on 2022 vuoden Europa Limited Edition Rockface SPB 355 J1. Ja tämä on mielenkiintoinen malli, koska mä en ole tämmöistä kellotaulua nähnyt alpinistissa aiemmin. Todella tämmöinen rouhea, granulaarinen, kivalla tekstuurilla varustettu kellotaulu. Tässä on vähän tämmöistä niin kivikkoseinämää, mutta mun mielestä tässä on myös aika lailla vähän tämmöistä niin linendajalia, jopa vähän metallinen ja sitten tuommoinen kuitumainen todella mielenkiintoinen erilainen kellotaulu ja muuttaa todella paljon kellon luonnetta, vaikka pääkomponentit näissä niin molemmissa kellossa on samat. Tämä Seiko Alpinisti, tämä on muutenkin mallinen vähän sellainen, että tätä on aika vaikea laittaa mikään tiettyyn kategoriaan. Tähän on Seikolla jo vanha mallisto ja tätä tuota, tämä on tullut 1959 vuonna markkinoille. Tehtiin alun perin vuorikiipeilijöille, urheiluharrastajille menevään aktiiviseen elämään tehty kello. Ja tätä on vaikea kategoriaan, mutta mun mielestä tässä on vahvasti vähän niin kuin field -watch vaikutteita, mutta tästä puuttuu se militaria Eli tämä on enempi elegantimpi, sporttisempi, mutta samoja tarpeita täyttää kuin kenttäkellot, eli aktiiviseen luonnossa liikkumiseen seikkailijalle sopiva kello. Toimii tilanteessa kuin tilanteessa ja tuota, pystyy käyttämään myös ihan aika juhlavissakin tilanteessa. Tämä on lopulta aika tämmöinen elegantti kokonaisuus. Ja kun äsken puhuttiin kellojen historiasta ja DNAsta, niin mun mielestä se, mikä näistä alpinisteista tekee tietyllä tapaa kulttimaaneeseen nousen kello, on ennen kaikkea näiden kellojen designi. Tämä on yksi ehkä helpoiten tunnistettavia kellomalleja mun mielestä tällä hetkellä markkinoilla. Tämä on omaperäinen designi. Tämä ei niin kuin ole hakenut tyyliä mistään muualta, vaan tämä on todella oma seikon luukki todella elegantti kellorunko. Täältä löytyy siro kellorunko, mikä istuu mukavasti ranteessa, mutta sitten oikealla puolella löytyy työkalumaisuutta, mikä tulee tämän tupla kruunu ansiosta. Tämä toinen kruunu, tämä on tosiaan tuon kellon sisäisen kompassikehän säätämistä varten, eli seikkailet luonnossa, voit katsoa auringonvalosta kompassilla suunnan ja mennä oikeaan suuntaan sitten löytää perille päämäärää. Samaten kellotaulussa löytyy tuo kaksosasuus, eli vaikka tämä on sporttinen kello, niin silti täältä löytyy vahvasti elegantteja, jopa tosiaan pukukelomaisia piirteitä. Löytyy pintakehenkiset katedraaliviisarit, löytyy kohotetut numeriset indeksit, melko sirot ja aika tämmöiset juhlavat, menee helposti aika juhlavankin kokonaisuuteen. Mutta sitten taas kellotaulun ympärille tuo kompassikehä, tuo sitä työkalumaisuutta ympärille. Löytyy päiväri, siinä on hyvä suurennus, helposti lukee päivämäärä, Jotkut ei tykkää päivyristä, mulle nykyään se maistuu silloin, kun se toimii hyvin. Jos on pelkkä lasi koristeena, niin sitä mä en ymmärrä, mutta kunnon on suurennus, niin ehdottomasti kelpaa. Ja nyt näkyy hyvin, kun meillä on tässä tämä Rockface-malli, tämän vuoden erikoismalli, niin miten paljon tuo kellotaulu muuttaa kello ulkonäköä. Tässä on tosiaan kivasti tuota granularisuutta, rouheutta, karheutta kellotaulussa. Löytyy kivimäisyyttä, vähän metallimaisuutta, jopa tämmöistä Linendial-tyyppistä kuviointia pinnasta löytyy siniset indeksit, siniset viisarit ja tuota, tekee tästä todella erilaisen kellon, mitä muut alpinistit mitä on nähnyt. Mä tykkään tästä, mutta todella paljon tyyliä, en osaa sanoa kumpi tässä on paremman näköinen kello näistä kahdesta, mutta tuota, kiva ja erilainen designi. Sitten kottaa tämän Mountain Glacieri jo poistuneen mallin, tässä on melkein sileä tämä kellotaulu. Tämä on tämmöinen tumman sininen, tumman vihreän taittavaa sävyä. Ja on erinäköinen. Tämä on ehkä vähän elegantimpi ja tämä on sporttisempi. Ja mä tykkään siitä, että Seiko tuo vahvasti erilaisia kellotauluja, erilaisia pinnotteita. Seiko on ollut aina hyvä siinä, että se tuo rohkeasti kellotauluihin yksityiskohtia ja kelpaa kyllä mulle. Mitolta nämä alpinistit näistuu mukavasti ranteessa. Ne tarjoaa hyvät yleiskäyttöisen käyttökellon mitat. Halkasia 39,5 mm, Lakkulakpituus on todella siro 46,4 mm ja paksuutta 12,8 mm ilman tuota kykloppia. Istuu sirosti linjakkaasti mukavasti mun ranteessa, mutta myös vaimoranteessa. Todella hyvä unisexkello myös siinä mielessä. Menee isompaan ja pienempään ranteeseen kivasti. Sitten muutenkin tämä runko. Viimeistely on kaikin puoli laadukasta. Ei ollut mitään moitteita, ei ole terveä kulmia missään. Sivut on kiillotetut. Päällä on harjattua pintaa tuolla, tässä Rockways-mallissa myös peselin ympärys on harjattu. Silleen tässä on tuotu lisää tämmöistä sporttisuutta, rouheutta tähän malliin, kuten myös tuon kellotaulun tämmöinen rouhea. Eli kun verrataan vaikka tähän pari vuotta takaiseen Mountain Glacieriin, niin tässä on kiilotettu veselin reunus. Mutta pääpiirteittäin harjattua pintaa päällä, kiilotetut sivulla ja kaikin puolin laadukas toteutus. Pimeänäkyvyyttä varten kellosta löytyy myös lume sekä viisareista ja indekseistä. Indeksilumeet on aika pienet, eli ei kannata kuitenkaan missään missä odottaa mitään sukelluskelumaista voimakasta lumea. Viisareissa lume on voimakkaampi, se kestää pitempään kuin indekseissä, ja se on hyvä näin päin. Kokonaisuutena lumeen toteutus on kaikki puolin riittävä, mutta ei mikään poikkeuksellisen erinomainen. Vedenpitävyyttä näistä alpinisteista löytyy 200 metriä, ja sitä varten löytyy myös koneistolle kierikruunu. Tämä kompassin kruunu, tässä ei ole kierrelukitusta, eli tämä on aina pyöritettävissä. Sitten tällä takapuolella löytyy kierrekruunu takakannelle, sieltä löytyy lasitus, mistä näkyy koneisto takaa. Ja koska nämä molemmat on rajoitettu erään painoksia, niin näistä molemmista löytyy myös sarjanumerointi. Näiden alpinistien hintaluokka se noin 500 euro ja 1000 euro väliin, mikä tarkoittaa sitä, että myös koneisto on näissä ihan perusseikoja parempaa. Eli täältä löytyy 4R-sarjan koneiston sijasta parempi 6R35. Se tarkoittaa, että se on 3 Hz koneisto, 21600 600 tunnissa ja se, mikä on, että tässä on pidempi käyntivara, 70 tuntia. Eli pysyy useamman päivän käyttökelpoisena, vaikka elätä ranteeseen ja todella kiva lisä käytettävyyden kannalta. Muutenkin tarkkuutta näille luotaan plus 25 tai minus 15 sekuntia vuorokaudessa, mutta käytännössä mitä mä oon itse testannut, niin kyllä ne on mulla käynyt aina tarkemmin. Mulla on ollut yleensä noin 5-10 sekuntia maksimissaan poikkeama vuorokaudessa ja ei ollut mitään moitettavaa käynnin osalta. Toimii niin kuin pitää ja päteviä kelloja. Nämä Euroopan Limited edison mallit, nämä on reilu sen alle 200 euroa kalliimpia kuin perusmallit alpinisteistä. Ja mitä sillä hintaa sitten saa? No ensinnäkin se, että nämä on rajoitettu erään malleja. Tämä uusi 2022 vuoden Rockface, niin tätä on tehty 3000 kappaletta. Se on sarjanumeroitu malli, löytyy sarjanumerointi tuolta rungosta. Eli saat yksilöllisen kello, mitä on tehty rajattu määrä. Sitten lisäksi tämä paketointi, se on näissä parempaa. Tämä on itse nyt tuon 2020 vuoden paketti, mikä mulle löytyy tässä kotoa. Mutta kuten näkyy, niin tämä on huomattavasti näyttävämpi, hienompi ja laadukkaampi, mitä perusseikon paketit. Eli nätimpää pakettia tulee. Muistaakseni 2022 vuoden paketti oli pikkusen eri mallinen, mutta saman tyylinen, mitä tämä tässä. Ja toinen on se, että näissä tulee tuplarannekkeet mukana. Perus tulee vain yksi ranneke. Näissä tulee sekä kangasranneke ja sitten tulee nahkaranneke. Tämä on itse 2020 vuoden meidän oma tuossa. Ja tälle tulee semmoinen tumman sininen nahkaranneke tämän kangasrannekeen kylkeäiseksi. Kangas on tämmöinen mukavan harmaa, työkalumainen, vähän niin kuin selkloht tyyppinen. Sieltä löytyy nahkavuoraus sisältä. Kivan aloinen käyttöranneke. Löytyy pikalukko, eli tämä on nopeasti laittaa ranteeseen ja ottaa pois. Olen tykännyt tuosta todella paljon käytettäessä. Ja tuota, sitten tuo nahkaranneke, tämä on tämmöinen vintage-tyyppinen. Tässä 2020 vuoden mallissa on enemmän vihertävä, sinertävä, kun taas sitten siinä uudessa mallissa niin se on voimakkaampi sininen. Ja tuota, mä oon tykännyt kyllä tästä rannekkeen laadusta. Tämä on ollut notkea ranneke, tuntui hyvältä ranteessa ja tuota, ei ole ollut mitään moitittavaa. Sekä taas ranteessa. Unohtu mainita, mitä mulla on tänään ollut ranteessa. Eli tänään mä oon mennyt Casio Durolla MDV 107. Tämähän tuli markkinoille Suomeen noin vuosi sitten. Eli Suomessa aika uusi mallista, vaikka durojahan on ollut maailmalla jo pitkän topi. Todella hyvä tämmöinen arkikäyttöön sopiva rymy, suklari. Noin sata sen maksaa ja tuota, mun ensimmäinen batman beselillä oleva kello. On tykännyt. Kiva kokonaisuus ja hyvä edullinen arkikello. Ja tässä tämä alpinisti on mun ranteessa. Ja niin kuin näkyy, niin tämä on todella mukavan kokonen. Aika lyhyet lukit, 46 jotain milliä. Eli istuu kivan sirosti ranteessa. 20 millinen luki, tuntuu kuitenkin rannekin riittävän leveä, tuntuu sille sopivan kokoiselta. Aika kevyt kello ranteessa, etenkin kun mennään nahka tai tuolla kangasrannekkeella. Hyvän kokoinen yleiskäyttöisen kellon mitat ja tuota, pikalukko, se on helppo käyttäne, nopea avata. Se, mikä mua alussa vähän ihmitytti, musta tuntuu että nämä rannekkeet, näissä pidetään tavallaan niin kuin nurinpäin, eli se rannekkeen pitempi kuori, se on tänne ylöspäin kelloa mä en tiedä, onko se aina näissä pikalukkomalleissa tehdä näin päin, mutta tota, siihen tottu nopeaa ja käytettävyyltä, ja niitä on itse asiassa parempi näin päin, koska nyt on todella helppo avata ja sulkea. Kaiken kaikkiaan mä tykkään näistä alpinisteista todella paljon. Nämä on hyvännäköisiä linjakkaita kelloja. Nämä toimii hyvin jokapäiväisen käyttöön erilaisiin tilanteisiin. Se, että näissä on speksit hyvät, löytyy 6R35, löytyy 70 tuntia käyntivaraa, löytyy safiirilasi, Löytyy 200 metriä vedenpitävyyttä ja kiva ulkonäkö. Ominaisuuksia löytyy, löytyy kompassi kompassikehä, mikä pystyy säätämään kruunusta. Niin nämä on kivan omaperisiä kelloja. Meillä on kiva historia Seikon, historiassa. Ja mitä meillä on ollut itsellä tämä 2020 vuoden limited edition malli, niin ei ollut mitään moitteita. Toimii hyvin, ollut mukava käyttää ja tuota, sekä minä ja vaimo tykätty. Jos vielä mietitään loppuun, että onko se mitään, mitä mä olisin halunnut muuttaa tai parantaa näissä kelloissa, niin kokonaisuus mun mielestä on todella onnistunut niin tässä uudessa Rockfaceissa kuin myös tässä vanhemmassa Mountain Glacierissä. Mun ne on todella onnistunut näitä kelloja, mutta silti mä kolme asiaa nostin ylös, millä mä tekisin vielä paremmaksi omaa makuun nämä kellot. Ensimmäinen on tämä kompassikehä. Tämä on todella herkkä liikkeinen, eli tämä ei ole lukitettu mitenkään ja tämä liikkuu helposti näin. Niin jos sä haluat säilyttää sitä silloin, kun sä et käytä sitä, niin vaikka pohjoinen kello 12, niin yleensä päivän aikaa, jos sä käytät kruunua tai siihen osuu joku ranneke näin, niin se saattaa pikkusen liikkua pois linjalta. Eli esteettisesti sä et saa piettyä sitä kompassikehää välttämättä just oikeassa kohtaa. Pikku juttu, ei hettä toiminnallisesti yhtään mitään, mutta noin niin kuin esteettisesti, niin mä tykkäsin, että sä voisit lukita sen vaikka tosiaan pohjoinen kello 12. Toinen asia, kruunut mun mielestä kaipaisi kaiverusta. Seiko, alpinist, jotain pientä yksityiskohtaa, detaileja tuonne kruunun päähän. Tämä kellotaulu on todella laadukkaasti tehty, hyvän näköinen, hieno kellotaulu, paljon yksityiskohtia. Samaten runko, kivan näköinen, kiva linjakas, hyvät muotoilut. Niin mun mielestä kruunut pikkusen jättää puolitiehen tähän kokonaisuuteen näin. Joku pikkonen yksityiskohta tuonne Seikon logo, ihan perus s tai joku, niin tois pikkusen särmää kruunui. Ei ole iso juttu, mutta Mä tykkäisin siitä. Kolmas juttu liittyy vedenpitävyyteen. Kellolla on 200 metriä vedenpitävyyttä, 20 paaria. Todella hyvä arkikello. Toimii tosiaan niin kuin seikkailijalle, niin kuin puhinkin tuossa. Jos liikut luonnossa, liikut missä tahansa, niin erinomainen kello siihen. Mutta sitten näissä spesiaalimalleissa, näistä tulee tuplarannekkeet. Toinen on nahkaranneke ja toinen on tämä kanvas, kangasranneke. Niin myös tässä on nahkavuoraus. Niin mä en välttämättä haluaisi lähteä tällä ainakaan nyt kunnolla uimaan. Ehkä nyt vesisateessa voi käydä, mutta en nyt kunnolla liottamaan tuota ranneketta pilalle. Eli voisin tykännyt, toinen rannekkeesta olisi ollut puhtaasti työkalukäyttöön suunnattu. Jonkinlainen NATO-kumiranneke. Joku, minkä mä tiedän, että se kestää varmuudella vettä ja se ei tavallaan mene pilalle. En mä tiedä, saattaa häntä olla tätä kestää, mutta mulla on itselleen fiilis, että mä en ainakaan halua kokeilla tätä uittaa missä vesileikeissä. Eli Siinä pikku yksityiskohta. Totta kai helppo ostaa 20 mm lukilla lisärannekkeita, ei ole mikään kynnyskysymys, mutta tuota, kokonaisuus olisi mietitympi, jos toinen ranneke olisi urheilijalle, luonnossa suunniteltu ranneke siinä mielessä. Mutta kaiken kaikkiaan aivan erilaisia kelloja. Mä tykkäsin tästä Rockfacesta. Tämä oli todella erilainen ulkonäöltä, mitä muut alpinistit. Kiva lisää kokoelmaa ja ehdottomasti kannattaa tutustua. Tämä video alkaa lähentyä loppua, mutta yleensä ottaen mä tykkään noista alpinisteista aika lailla. Niissä on tosi kiva designi, ne on peräsiä, löytyy kompassikehä sisäpuolelta, löytyy tupla kruunu, niin ihan vastaavaa kelloa mun mielestä ei ole muita markkinoilla. Speksit on hyvin linjassa, hintaan nähe, kaikki toimii, eikä ollut mitään moitittavaa. Eli jos ulkonäkö viehättää, niin ehdottomasti hyvää lisää kellokokoelmaa. Mutta hei, jos tykkäsit videosta, paina tykkään nappia ja tilaa kanava. Moikka!